This is the fishing boat. My boat. I fish with the boat. It's the blue boat. I fish with the boat. I take the thunder and bears. I take the thunder and bears. Bike is retarded and fucking stupid asshole. Joo. Tuossahan mulla on noita painona tommosia laattoja, kun ei pysty kovasti muuta ajamaan, kun lähtee vittu pyöris ympäri koko veneen. Jos ensi kaudelle viimeistetään sitten on se vene, kyllä minä tämä tässä nyt tälläkin pärjää, mutta kyllähän semmonen isompi lavetti täytyy ensi kautena viimeistetään hommata. Että semmonen mielellään semmonen, että mistä pystyy just keulassa istumaan, voisi joku penkki olla ja usein näin pois. Tässä vähän enemmän noita tarroja, vähän liian vähän noita spintupoja tarroja, että olisi vähän enemmän laittoja ja näin poispäin. Tuossahan mulla on tuo kaiju. Riipperiähän minä en oo käyttänyt, että nyt mulle tullaan, mulla on tuossa väliaikaisesti yksi kaiku ollut, mutta nyt tullaan sitten uusi kaiku luottaa venne. Se tutkittaa sitä sitten tarkemmin, kun se tulee ja ihan oikealla kaiku luottamilla onhan se riipperkin oikein, mutta siinä on vaan se homma, että siinä on aika paljon kehitettävä tää riipperin suhteen, että akku on yksi. Se akku problema, että se alussa kestää, mutta suht hyvin, mutta kun se on sisässä rakennettu, niin sitten kun se alkaa kulumaan, niin käytön myötä, niin se on vittumainen aina, kun pari tuntia on ollut, niin akku loppuu. Ja sitten toinen probleema on se, kun se on puhelimeen yhdistetty. Sitten loppuu puhelimesta akkusta ja se on niin akkupankkiin, kun se räplee, mistä koko ajan pitäisi olla akkupankit kiinni ja näin. Niin siksi minä siirryn sitten kokonaan semmoisen perinteisen kaikuluottamen käyttöön ja siihen, kun teinpä sitä akku kiinni. Aato akku, tai vastavalainen akku, niin sillä käy monta reissua, ei tarvi pelätä, että akku loppuu. Mutta sitä tutkittiin ja tullut tosiaan esittelyvideota sitten, että kaikun luottamista, minkälainen tullut ja näin nikäästi. Ei tässä mitään. Tää tuossa nurmikkoa kohta leikelle ja kysymys vastaus videotakin on tullut tuossa tekasin ja pikkusen koitin tuossa tuokin suppilaita homma saattaa olla, että mullahan nyt on testissä tuo luppa. En minä sillä kyllä kalasta, kyllä se on ihan suoraan sanottava. Ihan suoraan sanottava, että on se sen verran heterä peli, että se on ihan turha kyllä leikimään tuonne. Siinä jos oikeesti sitten niillä reissulla, niin joku kympi haki iskö kiinni, niin se on vaan, että goodbye. Ei tässä mitään. Varmaan tuossa, en tiedä, varmaan ensi viikolla. Olisikohan ensi viikolla ollut mulla? Ei nyt tulevana viikolla, mutta sitä seuraavana sitten olisi yksi ahvenreissu. Lähettään tuon kirpunvavaan miehen kanssa. Siellä on yli 20 vuoden kokemus, niin ahvenen kalastuksesta, niin sitten olisi tarkoitus lähettää niin ehtimään semmoista kunnon möllykkää. Kunnon möllykkä paikalle ja kirpunvapa on tosi iso esimerkki, että mä vapaan tehnyt erittäin hyvä vertikaali, pilikinttä. Tuossa vähän niinku kuhalle. Kyllä tulla ahventakin pilikki. Tuossa on sitten pienempätä ahvenelle. Ja tuossa on kanssa noin kaikki käsin tehty alusta loppu. Se käypää sen kanssa, niin siinä ahvenreissu mahdollisesti ensi viikon alussa. Niin katsellaan sieltä sitten, minkälaista tullaan. Ja okei, tuossa tänä päivänä koettiin, mutta ei. Silloin kun sitä lähdetään hakemaan, niin ei, on se huono. Minä en tiedä, että
No muuten niin tänne on ollut aika nihkeitä. Nihkeitä tuo kala ahvenen niin syönti on ollut nihkeitä, niin minä en tiedä sitten, että onko siinä, kun se tuuloo melko lailla, että vaikuttaa, onko se tuuloo, kun se jostain pohjoista ja tuohon, minä olen niin niihin perehtynyt, mutta joten niin se tuntuu, että se on aika heikolla pulura ollut kyllä tänne. Sitten tuosta vähän rasiota kiinni ja tuota näitäkin on vähän tuuletetta tuuli ja tuuletetta tuuli ja mikä onko se tuo Toyota? Niin näyttää olevan. Ei joku, onko tämä Pemari? Minkä merkki? En ole ihan varma, että minkä se on. Joo, kun se näyttää, kyllähän joku varmaan kertoo sille, että minkä merkki se on. Onko se Pemari? On se varmaan. Mutta ei tässä. Tämä kummasempia tunnelmia. Tuollahan mulla on sitten sperro. Tuossa on paljon tuota lahjoitus. Näitä minä, jos joku tekee näitä perhoja, ja niin näitä otan kyllä mielellään vastaan. Jos joku haluaa vaikka tehdä vaihtokauppoa, niin vaihtokauppo on semmoinen perhomies, joka jikkailla, niin minä voin antaa vaihdossa jikejä vaikka. Voisi vaihtoa erilaisiin perhoihin, streamereihin, mitkä nyt syksyllä varsinkin toimii. Niin mitä kerkii ja tuossa koskireissuja vielä tehdä, niin 10. päivä, kun se nyt taimen raahotettiin. Joku koski taas olla tuossa ainakin, että ei. Niin. Tuommoisia striimereitä ja sitten noita nymfejä ja tuommoisia, niin voin tehdä vaihtokauppakin ja niitä otan kyllä vastaan, jos joku tekee. Niin. Mielellään tuota perhopuolta, niin vielä kerkii ja tuossa onhan se tosi ja merikarvielakki sitten ensi kuussa, niin sielläkin, mutta sielläkin on sitä perhohommaa. Varmaan tullaan kalastettu. Tuossa on minun miehekkät kroksit. Sitten piti vielä laittaa nuo pihit tuonne. Ja näin. Nyt tässä on tuossa. Tuossa mulla on tuommoinen jiki siinä. Minä tästä sitten aina pikaisesti. Niin tuosta saatan aina jotta. Tuosta minä otan aina jonkun rasia. Noin pikareisi, jos tullut lopikaapisto tuohon, niin tuosta otan rasian vaan ja tuosta sitten otan mukaan, jotta pikaisesti otti verejä, testiverejä, mitä milloinkin. Mutta tämmöiset systeemit tässä on. Minä lähden ajelemaan nyt tuota ruohikkoa ja tuota, ei mitään. Palataan siihen perhoihin. Perhoihin, soitan vaikka perhoihin vaihto tämmösenkin. MacAudion Bluetooth-kaiutin. Mullahan löytyy kaikkea vaihtokamaa. Vaihtokamaa löytyy piimästä. Kortsuja, mitä vaan, kortonkeja, pillua. Kaikkea löytyy vaihtokamaa. Saatana. Tai ei tässä mitään. Palataan asiaan. Mä rupin nurmen leikkuun. Hei hei.